Lähetään piilottaa huppareita ympäri Suomea. Vielä jaksaa. Hei, tuli videolla vielä jaksaa. Niin. Ja sit kuvataan vähän matskuja. Lopetetaan. Tää pitää pahasti shokki nää. Joten puhe pätkii. Mä olin hammaslääkäri apulainen Intissä, mut se lasketaan. Se vaan meni kiinni. Ei oo siis oikeesti käynyt laittaa. Läpivetoa, et se vaan. Niin, Ota. Älä vielä kato videoa ennen sitä. Käy osallistumassa mun ja Veetun järjestämään arvontaan Instagramissa, jossa me arvotaan 500€ onnelliselle voittajalle. Kyllä, 500€ onnelliselle voittajalle ja sen lisäksi V2 huppareita. Mitä? Oikeesti? On kyllä ihan hullu. Käy osallistuu nyt videon pariin. Moikka, mä oon Santeri. Mä teen videoita mun elämästä, yrittäjyydestä, videotuotannosta. Ja nyt mitä me ollaan duunaamassa, niin tässä on Veetu. Moro. Jos ei oo ennestään tuttu, niin käy tsekkaa Veetun someet. Veetu tekee kivoja videoita. Me ollaan nyt menossa viikon roadtripille. Meillä on agendana Veetun uusi linjasto huppareita. Meillä on tässä konttia, auto ihan täynnä Veetun kamoja. Me lähdetään kiertämään. Lähdetään piilottaa huppareita ympäri Suomea. Lähdetään jakaa niitä vähän muille vaikuttajille ja ihanille seuraajille. Siinä on Veetun videoiden agenda ja ehkä vähän jotain yllätystä löytyy sieltä. Kannattaa tsekata Veetun kanava. Mutta tämän videon agenda on, että te katsojat pääsette näkemään, että miltä se näyttää, kun me lähdetään kuvaamaan YouTube-pettäjän elämää viikoksi tien päälle. Ei ole ehkä normielämää, mutta päästään näkemään kaikkea siistiä. Kameran takana, Henna, näytä hikinen naamasi. Henri on mukana kuvaamassa. Mä oon kuvaamassa Veetua ja Henna kuvaa mua ja Veetu ei kuvaa ketään. Joo. Onks musta YouTubettajaksi? No, kyllä susta vielä YouTubettaja tehdään, ei se mitään. Me lähdetään nyt jakaa huppareita, katsotaan mitä keksitään seuraavaksi. Kuvataan vähän matskuu Veetun videoon ja me nähdään myöhemmin. Meidän ensimmäinen stoppi tuli nyt tähän Jyväskylän keskustaan siinä. Veetu pitää TikTok-liveä ja venäilee, että jengi tulisi hakea tuon hupparin tosta pois. Meidän on tarkoitus sen matkan aikana antaa montakin tuommoista hupparia Veetun seuraajille ja näin. Niin tässä odotellaan sitä. Siinä Henna kuvaa vähän behind the scenes settiä ja mä kuvailen Veetua, mutta nyt oli tämmönen pieni paussi, niin kohta jatketaan. Tampereelle ja me mennään yöpymään Trampolin Parkiin. Me ollaan hirveellä roadtripillä, me ollaan oltu jo monta tuntia kuvaamassa ja me ollaan ajettu Jyväskylän sisällä se 10 km. Roadtrip. Jostain sen on lähdettävä. Me ollaan saavuttu Tampereelle. Tässä on Kauppi Sport Center meidän eessä. Me ollaan menossa sinne yöksi Trampolin Parkkiin. Siellä varmaan hypitään vielä, käydään vähän kuvailemassa ja suunnittelemassa sitä huomista päivää. Mä alan kuvaa droneella, me nähdään sisällä. Matskut siirtymään, akut lataukseen ja mä lähden salille tekemään pikku treenin, tässä vielä vähän aikaa. Ja mitäs me sitten tehdään, Veetu? No, pompitaan tietenkin tyhjässä Trampolin Parkissa. Bileetetään koko yö. Okei, mä aion ainakin nukkua. Veetu voi bileettää, jos haluat, mutta älä herätä mua. Treenin jälkeen varmaan mennään sitten tonne tyhjään Trampolin Parkkiin kuvaamaan temppuja ja kaikkea, mitä tässä nyt jaksaa näin vanhalla iällä. Äijät jää tänne, paiskin vähän duunia editoimaan. Henna jää kuvaa vähän behind the scenes settejä ja siirtää myös klippejä koneelle. Mennähän sitten varmaan tuolta Tramppaparkin trampoilla, kun Veetu heittää hullu settejä. Saatko tästä arvata, mikä temppu tää on? Rudy in back out. Me mennään ainakin tässä videossa siirtämään klipit ja vetämään iltapalan naamariin ja jatketaan sitten huomenna freesinä, niin kuin Veetu näyttää tosi freesiltä. Mut me käydään suihkussa, Veetu joutuu sinne jääkylmään suihkuun tuon haasteen takia. Mut joo, ei enää temppuja ole. Ränkkejä yöllä, kun äijät nukkuu. Juu. Ei. Ciao. Moikka!
day 2 roadtripillä. Tiistai-päivä, Peltomäki Resort meidän takana. Me lähdetään wakeboardaa, äijät lähtee heittää settiä. Mä rupeen kuvaamaan, on dronee, on kaikkea, tulee siistiä settiä. Saa nähdä miten ensikertalaiset vetää, Veto on jo kokenut konkari, mutta lähdetään kuvailemaan. Täällä mä kuvaan ne 150 millisellä, kato pitää olla kaukana ja asento, ergonomia, niin eikö tää ihan hyvä? Tää on aika hyvän näköinen. Tää näyttää kyllä varmaan myös aika hyvältä. Näyttää erityisen hyvältä. Eihän täällä, mietit kun mä seisin, niin mä oisin näin. No niin, ja Peltomäki Resortista siirrytty tänne ei niinkään enää salaiseen paikkaan. Me ollaan menossa Kurun hyppykalliolle, Kurun louhokselle. En ole ikinä käynyt aikaisemmin tuolla Vihtori, eikö? Hän on käynyt aikaisemmin, neuvoi meidät tänne. Mennään katsoa minkälainen mesta. Näytetään teille miltä se näyttää ja heitetään vähän settiä. Kato tänne nyt! Joo, hyvä. Olin korkealla. Ei, no toi ilme oli ainakin aina. No niin, moikka! Nyt on keskiviikko, kello on 12:30 ja me ollaan tultu siistiin paikkaan kuvaa vähän sisältöä. Mitä? Joo, älä välitä Veetusta, mutta tässä on Julius, voi kertoa lisää, missä me ollaan. Morjes! Eli mä oon tosiaan Julius Brander, parkouri teen ammatiksi ja harrastukseksi. Ja ollaan nyt Turun Parkour Akatemian salilla ja nyt ollaan tullut koittaa vähän parkouria Veetun ja Santerin kanssa. Otetaan tohon Veetu-videolle pieni haaste. Mä en tiedä mitä Julius meille keksii, katsotaan että jos pysytään hengissä ja sit kuvataan vähän. Matsku. Lopeta. Päivä alkaa olemaan pikkuhiljaa pulkassa. Kello on kohta 10. Käytiin vähän parkouraamassa tänään ja käytiin vetämässä shokkikebua ja oli muuten tosi hyvää. En olisi ehkä uskonut, että olisi niin hyvää, kun sitä oli niin hirveä läjää sitä kebabia. Kulmaa kuin 4-5 kiloa. Se oli oikeasti tosi hyvää. Suosittelen. Me ei tänään varmaan mitään sen kummempia tässä tehdä. Me ollaan tässä pari tuntia chillailtu ja mä oon tässä vähän editoinut Veetun kuvia ja kattonut vähän matskuja läpi. Me nähdään seuraavan kerran varmaan huomenna, nyt mä uskallan sanoa sen, kun mä tiedän, että me ei kuvata enää tänään mitään. Ei. Nähdään huomenna.
tässä syömässä aamupalaa. Henna on tehnyt meille gurmeet aamupalaa. Kiitos Henna. Kohta lähtö Porvooseen. Käyn katsoa vähän miltä Porvoo näyttää. Sieltä löytyy taas toinen somevaikuttaja. Mennään sen kanssa kuvaille sitten. Mut nyt aamupala. Hennalle iso kiitos oikein maittavasta ja hyvännäköistä aamupalasta. Sä oot paras. Ja kiitos Sannille, että jakso meitä täällä 2 päivää. Kiitos Padille, että annottanut chilliä koko ajan. Ja kiitos teille kahdelle, että tuotatte hyvää kontsaa meikälle. Porvooseen. Hypitty ja valokuvat otettu talteen. Veetu ja Miksu vielä chillailee tuolla. Ja meidän pitää lähteä nyt syömään, koska me ollaan syöty vaan ihanan kokki Henan aamupala. Mut kello on 5:30, joten puhe pätkii. Kello on 5:30, niin alkaa olla aika nälkä. Lähdetään sinne päin, katsotaan mitä tehdään. Mulla on nälkä, mun ajatus ei kuule. Kaupunkilaismies ja ei Inni käynyt Veetu. Mä kävin Inni. Ehkä käynyt. No ok. Mä olin hammaslääkäri apulainen Intissä, mutta se lasketaan. No niin, mä laittamassa täällä telttapaikkaa. Henna spottas meille tämmösen hienon kohdan täältä metsästä. Katsotaan pystytetäänkö teltta tähän. Nyt se meni oikein. Joo, tultiin vähän kuvaa tonne just auringonlaskuaikaa. Muutama klippi Veetusta ja muutenkin vaan maisemasta. Tää päivä alkaa varmaan olemaan pikkuhiljaa pulkassa. Jäähän kasaa telttaa vähän hengaille tonne huomenna. Pitää mennä lataa akkuja, kun ei nyt pystytä, ja siirtämään klipit talteen. Mutta me lähdetään hakemaan telttaa. Pojat laittaa sen, niin mä voin kuvata niitä. Mutta joo.
Scopin luona kuvattiin muutamat pätkät Veetusta ja Scopista, annettiin Scopille huppari ja kohta lähdetään toisen vaikuttajan luokse. Päästy Espoosta pääkaupunkiseudulta tänne Jyväskylään takaisin. Tosi mukava reissu, tosi jees oli päästä tekemään sulle sisältöä. Toivottavasti tykkäsit siitä, että Veetu vähän nosti ehkä tuotannon tasoa ja teki vähän erilaisia videoita. Ehkä ihan pikkusen nosti tuotannon tasoa. Toivottavasti tykkäsitte Veetun katsojat siitä ja toivottavasti te, jotka katsoitte tämän behind the scenes videon, niin saitte jotain irti, että tää viihdytti teitä, oli kiva katsoa näin. Kommentoi alas, jos pääsit tänne asti videota ja katsoit videon tänne asti. Onks mä sanon vielä tänne asti? Kommentoi alas, jos katsoit videon tähän saakka, koska oikeesti arvostin sitä todella paljon. Tän videon eteen on paljon vaivaa, paljon työtunteja, mutta on siistiä tehdä. Tilaa kanava, laita julkaisuilmoitukset päälle, niin tietty ja tulee lisää. Kommentoi, settiä. Minkälaisia videoita sä haluaisit nähdä Santerilta jatkossa niin tällä kanavalla. Joo. Mä oon halunnut jo pitkään tehdä videoita, sit mä oon vähän niinku pallotellut, että mitä mä haluan tehdä. Mä voisin tehdä niin monenlaisia videoita. Tää on ainakin semmonen, mikä tuli vaan mieleen, että olisi tosi siisti tehdä. Me nähdään varmaan seuraavassa videossa tai muitten somejen puolella. Goodbye. Peace. Aa, en mä käynyt läpi. Se oli oikein tullut. Aa, paljastuksia!